Ennen kuin aletaan puhua rikoksista, mun pitää käydä laittaa tuon musiikki pois, se vähän häiritsee. Sen, tuon nurkassa. Noniin, ryhdytään. Nyt puhutaan business poika, no niin, elikkä meidän suunnitelma on tänään sitten ryöstää 3 kauppaa ja päästä elävänä karkuun poliiseet. Minkälainen suunnitelma? Mitä autoja? Millainen pakoreitti? Ryöstetään nää, mitä tää yhdellä tiellä on tälleen 3 peräkkäin, tiedätkö? Tuo vasemmalla ylhää. Tai vasemmalla tuossa keskellä aikalla. Joo. No, ne. Sitten. Mihin me siitä lähdetään? Meidän pitää olla pakosuunnitelma. Näet sä mun markkeri, näet sä mun... Ei oo mistä markkeri. En mä näe markkeri. Tiedätkö, kun sä lähdet tuota, meet tuota suoraan, sit tulee toi iso käännös susta. Joo. Ja lähdetään sit tonne oikealle, niin kun jätetään suoraan, mennään tonne oikealle. Ai toi... Ai heti ton niinku viimeisen kaupan jälkeen, vai sit tuolla, kun ton joki? Ei. Niin tulee toi joki, niin sitä ennen käyty sanoa oikealle, mennään siitä. Joo. Eikö siitä retti pääse Mount Chilionilla sinne? No ok, paetaan sinne vuorille sitten. Pitää päästä elämänä ulos. Nyt lähtee hyvä heisti asu päälle nopee. Olisiko tää varmaan parasta, kun on mafioso asu? Aja sit silleen varovasti, ettei saada poliisesi matkalla. Elikkä nyt suunnitelma on, me ryöstetään 3 kauppaa. Paetaan pohjoiseen, sit me mennään jokeen pitkin. Kunnes me voidaan kääntyä vasemmalle ja sit me päästään Mount Chiliadille. Sinne vuorille karkuun. Tehdään me silleen, että sä meet meidän autoon. Ai mä... Oh. Ok, mä voin mennä. No voi vittu, mitä teet? Aina mun oli sit silleen, no hyi saatana. No, en pysty ammu sua sille. Hyi vittu. No niin, revolverille sisään vaan. Rohat tiskille! No, ammu päähän vaan. Tuu mahdollisimman nopeasti pois täältä. Poliisi tehtiin paikalle. Selvitse. Poliisi pitää ehkä vähän jyrätä siitä, koska en mä pääs sinne auton kuitenkin varmaan elämään. Tai mä vedän armorin päälle ja ryntsin nopea sisään. Let's go! Tää seuraava tulee vähän hullun vaikea. Pitää käydä auton tällä, että pystyy ampumaan. Rahat tänne! Oh yeah! Saalis 3500! Tää pakoreissu